Tervetuloa Mehi Oy:lle. Yritys kuuluu Mehi Tools-konserniin ja tehtaamme sijaitsee täällä Ylä-Kainuussa Suomussalmella. Mehi Oy on toiminut vuodesta 1973 lähtien ja tuotteitamme ovat lastuavat erikoistyökalut konepajateollisuudelle. Teemme myös vakiotyökaluja rouhintaan ja viimeistelyyn, erilaisia kiinnitinratkaisuja, vaativia alihankintakoneistuksia ja tuotekehitysprojekteja. Mehi Tools-työkalut suunnitellaan ja valmistetaan alusta alkaen täällä Suomussalmella, ainoana kotimaisena toimijana Suomessa. Asiakaspalvelumme vastaa tarjouspyyntöihin ja tiedusteluihin päivittäin. Oma suunnittelu, koneistus, karkaisu, hiontaosasto, laadun varmistus mahdollistavat työkalujen erittäin nopean valmistuksen. Suunnittelemme työkalut aina asiakkaan tarpeiden mukaan, tavoitteena asiakkaan tuotannon tehostaminen, olipa kyseessä yksittäinen työkalu tai kokonainen työstökeskuksen kalustaminen. Vastuullinen liiketoiminta on osa Mehi Oy:n arkea ja toimimme lakien mukaan. Takaamme työntekijöille turvallisen ja viihtyisän työympäristön, jossa valitsee tasa-arvo ja yhdenvertaisuus. Tuemme kestävää kehitystä, ilmaston lämpenemistä hidastavia ratkaisuja, pienentämällä fossiilisten energiamuotojen käyttöä, erilliskeräämällä ja kierrättämällä tuotannostamme syntyvät eri jätejakeet. Etenemme askel askeleelta kohti paperitonta tuotantoprosessia. Vastuullisuus näkyy myös asiakkaan tuotantoa tehostavissa mehityökaluratkaisussa, jotka tarkoittavat asiakkaille säästöjä ja työturvallisuuden lisääntymistä. Hyödynnämme digitalisaation keinoja, kun valmistamme ja toimitamme tuotteita niin kotimaahan kuin ulkomaille. Lähes reaaliaikainen yhteydenpito asiakkaisiin mahdollistaa parhaan asiakaskokemuksen ja tavoitteiden mukaiset lopputuotteet. Uusimmat 3D-suunnitteluohjelmat, tuotannon ohjaus, tuotetiedon hallintajärjestelmä, CNC-työstökeskukset, sertifioitu laadunhallintajärjestelmä takaavat korkealaatuiset mehityökaluratkaisut myös tulevaisuudessa. Koneiden ja laitteiden lisäksi tärkein osaamispääoma on kuitenkin täällä ihmisissä ja joukossammekin on niin nuoria kuin konkareita. Ylläpidämme jatkuvasti henkilöstön osaamista yhteistyössä ammatillisen koulutuksen ja ammattikorkeakoulujen kanssa. Haluamme edetä seuraavalle tasolle ja tulemme tarvitsemaan uusia osaajia tänne tehtaalle Kainuuseen myös tulevaisuudessa. Korkealaatuiset, kotimaiset mehityökaluratkaisut on tunnettu jo vuosikymmenten ajan ja tätä palvelua haluamme jatkaa. Otathan rohkeasti yhteyttä.